nykyaikaisessa antivokessa on monia tämmöisiä standardeja ja perinteitä, ja näistä ehkä hupsuin on se, että moititaan peleissä olevien naisten ulkonäköä monesti aika subjektiivisella otteella. Tästä hauskan esimerkin saa tästä Night's Watch-kanavan menosta, jossa arvioidaan hämähäkkimies peliä. Mielenkiintoista tässä on se, että tämä video on aika heikko heillä, eli he enimmäkseen arvioivat näitä ulkonäköjä, mutta sitten ne unohtaa antaa katsojalle sen kuvan näytteeksi. We need to get these images up so people can see what we're talking about. Just, I think the new one looks better. Because I think the old one, her face the was new so one has more a long, rounder. That's a better symmetry of facial proportions. She looks longer with a longer nose. Eli siinä ainoastaan parissa vaiheessa näytetään, että miltä tämä uuden pelin naishahmo näyttää. The one on the right is the game, the first one. The one on the right looks better. Yeah, I think the one on the right looks better. Like she looks older in the second one. Ja miltä se on aikaisemmin näyttänyt ja tältä pohjalta sitten tehdään hyvin voimakkaita arvioita. Mary Jane, a beloved combo character, is apparently not as beloved anymore. Not as hot. He kyllä vaikuttavat katsovan muitakin kuvia ja tekevän tältä pohjalta analyysiä, mutta siihen on aika vaikea tarttua, koska niitä ei suoraan sanoen näytetä katsojalle. Ja tässä mielenkiintoista ei ole se, että tässä on Shadillä käytännössä vaan käsillä se, että tämä hämähäkkimiehen Meerin sanottiin olevan jotenkin erityisen ruma. Ja se oli tavallaan se, mistä keskusteltiin. Ja me nähdään se, että siinä ei keskustella mistään muusta kuin tästä naishahmon ulkonäöstä. Ei mistään muusta, ei mitään narratiivista analyysiä esimerkiksi siitä, että miten hyvin se on tarina tai muuta vastaavat. Siinä on vaan ainoastaan tämä ulkonäkökysymys. Ja tähän liittyen ainut tämmöinen argumentin tapainen on se, että Shad sanoo siinä, että hämähäkkimiehessä on kysymys hämähäkkimiehestä, ja tämä tyttöystävä on sitä varten, että se on tämmöinen maali, johon hän ehkä haluaisi tähdätä, mutta koska suuri voima antaa suuren vastuun, niin sitten hän sankaroi mieluummin, mikä on aika erikoinen tapa lukea tuota hämähäkkimies tarinaa siinä mielessä, että nehän monesti ovat tyttö- ja poikaystäviä ja muita, jolloin se kysymys ei ole se, että tämä sarjakuva jotenkin rakentaisi joko tai meiningin, vaan nimenomaan se, että miten tätä yhdistää ja rakentaa ja miten olla sekä että ja näin edespäin. This is how the, she could be way hotter. We can all agree on that, can't we? Way hotter! Yeah, but then again, you can apply that to literally anything. Yeah, but this is a video game and she's meant to represent, like, one of the most beautiful women that Peter has been enamored by, and that's why it's such a like an uplifting thing when he does get the pretty girl because he's a geek and all that stuff. And she represented like Mary Jane in the terms of the utility and the storytelling of the core Spider-Man thing did represent an object to be desired. And the conflict that Peter is supposed to face is that being Spider-Man prevents him from potentially having our great relationship with a really hot girl, but he chooses to be Spider-Man because it's the more noble choice, because great power comes great responsibility. En siis pidä tätä argumenttia kauhean loistelijana, korostan, että se on ainut. Mutta tämä ei ole se, mihin kiinnitän huomiota, vaan sen, että Shad jotenkin niin kuin näkee, että hän ei mormonina ja ihmisenä voi vaan sanoa, että it's not hot, tai no siis voi, mutta hän yrittää selittää, että se on jotain muutakin kuin sitä, että kenellä kikkeli seisoo siellä, kun pelaa jotain hämähäkkimiespeliä, kun uskonto kieltää ilmeisesti aikuisviihteen, ja kun on tämmöisen muun materiaalin, niin nämä on sitten niinku se korvike. Hän nimittäin sanoi, että this is debeautification. This is related to a larger thing that's happening in the culture, okay? Mm-hmm. It is the debeautification of prominent female characters. Eli hän käyttää tällaista termiä, joka ei ole mikään tieteellis-teknillinen termi tai muu, vaan hän vaan sanoo debeautification. Tässä ei siis ole kysymys siitä, että hän haukkuu tämän naishahmon ulkonäköä, vaan se, että tämä on tämmöinen yleinen ilmiö, debeautification. Ja sitten se on jotenkin niinku eri asia. Ja toinen on just se, että hän sanoo, että tässä kysymys on tällaisesta kauneuden ideaalista. Eli and
Welcome to Night's Watch. Where we judge women. Well, we're all a bit. We believe that there is objective beauty standards and that they can be seen as an idyllic kind of representation of, yeah, you know. Mm. But the point... Toisin sanoen, kun hän valittaa siitä, että tämä ei ole hot. Hän itse käyttää sanaa hot. Should be hot. Niin hän selittää siitä, että miten tässä kysymys on nimenomaan tästä kauneuden ideaalista, eli vetää tämmöistä platonista möhmää siihen päälle. The games are ugly, right? And when I say ugly, I'm talking about the highest ideal. We know that they just are trying to make them look more like average women, but we go to pop culture for escapism and the ideal, and everyone likes looking at better looking people, prettier people. Eli tämä on vähän sama kuin mäkin menisi jonnekin OnlyFansiin sillä asenteella. Minä en tässä mitenkään rivopervoille tai muuta vastaavaa. Minua kiinnostaa ainoastaan tällainen platoninen kauneuden ideaali ja naisruumiin suhde tähän tällaisen kosmismystiseen kauneuteen. Joo, ihan varmaan jo. Tämä on jotain tällaista termifikaatiota, missä ajatus on just se, että ei puhuta siitä asiasta substanssin kautta, vaan se yritetään jotenkin retorisesti maalata joksikin yleväksi ilman, että siihen oikeastaan liittyy mitään kunnon argumentaatiota. Eli meillä ei esimerkiksi ole mitään semmoista tapaa erottaa, että milloin joku on debeautification ja milloin siinä ainoastaan haukutaan, että onpa ruma M. Well, I'm gonna stop you right there, because me and Nathan actually think that the original one looks worse than the new one. Really? Yeah. Elikkä tämmönen loukkaavuus ja sitten tää tämmönen ajatus. Tämä on mielenkiintoinen erityisesti, koska tässä tämä arvio on itse asiassa hirveän vaikea tehdä, että onko tämä hyvännäköinen vai eikö tämä Mary Jane vai mikä se nyt on siinä. Ja yeah, meillä on tässä just se, että mistä me erotellaan tällainen rivopervoilu ja se, että ollaan innostuneita kauneuden ideaalista, että mikä se on se olemuksellinen ero näiden kahden välillä. Lähinnä se, että toinen on syntiä mormoniuskonnossa ja toinen taas on jotain, jossa hän voi ottaa osaa kulttuurisotaan. The point of this video is a lot of people have been talking about a larger conversation. That's just awful. I think it's just the graphics. I think these types of graphics I'm not fan of. Good. Well, no, you look at the original. There actors. Is no excuse, and this is the thing. This is intentional, okay? Like this one doesn't feel intentional. I agree with you. Yeah. Niin se ei sisällöllisesti varmasti mitään kauhean oleellista eroa olekaan, eikä oletetakaan olevan. Eli meillä on käytännössä video, josta näkyy se, että siihen ei ole valmistauduttu hirveästi, on lähdetty pelkästään siihen liikenteeseen, että hei, tätä netissä joku sanoo, että se on ruma. Ja sitten siitä tehdään kokonainen video, ja sitten se yritetään muuttaa joskin järkiasiaksi käyttämällä se sanoja, eikö beautification, ja viitataankin platonisiin kauneuden ideaaleihin. Mutta tämä tämmöinen kielikikkailu, niin ei se jää vaan tietysti tämmöiseen pinnalliseen ulkonäkökeskeisyyteen. Ja nimittäin uskonnollisissa ryhmittymissä on tosi tavallista se, että kun ne tekee jotain väärin, niin se niiden selitys tavallaan on se, että ei, me emme maalita sinua, vaan meillä on jotain muuta, miksi me sen nimetään. Ja tästä hassun esimerkin sainkin tässä Twitteriin. Siellä Susanna Koivula minulta kysyi, että olenko minä se hämäläinen, joka usariin on kirjoittanut. Ja sitten, että hän ei maalittanut, vaan hän, mikä on hyvin mielenkiintoinen, koska kaikki tietää sen. Kun minä kirjoitan usariin, niin mulla on siellä se mun nimi, mikä se on, ja se ei ole hämäläinen. Toisin sanoen se, että hän erikseen kysyi, olenko minä tuo se hämäläinen, niin se kertoo siitä, että se on mennyt sen usarin ulkopuolelle, ja se on tehnyt aika paljonkin selvitystyötä tietääkseen, kuka minä olen. Mikä on aika hyvä lähtökohta siihen, että hei, keltä voi olettaa tämmöisiä tiedonkeruukampanjoita niiltä, jotka haluaa maalittaa. Samoin hän sanoi, että hän ei maalittanut, vaan hän ohjasi ihmisiä keskustelemaan minun kanssani suljetuissa ryhmissä, mikä on mielenkiintoinen, koska hyvin paljon maalittamista tapahtuu nimenomaan siten, että jossain on suljettu ryhmä, jossa sanotaan, että menkää ja tehkää. Ja hän itsekin tunnustaa, että hän on maininnut sen mun ja ohjannut siihen keskustelua. Hän kutsuu sitä keskusteluksi. Ja et silloin se kanavan suljettuus on mun mielestä jotenkin ihan naurettava asia siltäkin kannalta, että
jos se kanava on suljettu, niin on aika eri asia, että siellä suljetussa kanavassa keskustellaan ja dissataan jotain mun sanomaa sisäisesti ja se ei sit näy sieltä ulospäin mitenkään. Se on aika eri asia kuin se, että siellä sisäisessä ryhmässä sanotaan, että menkää tuonne. Tässä mä korostan vielä sitä, että Susanna Koivulahan on aidossa avioliitossa ollut nimiroolissa jopa se, että jos aito avioliitto niin liikkeenä leimautuu minkään kautta, niin se on Rahkonen tai hän. Eli me nähdään, että hän on erittäin merkittävä toimija tässä aito avioliittoliikkeessä ollut. Ja tällöin se, että liikkeen johtaja suljetussa ryhmässään lähettää komennon, että menkää ja tehkää, niin miten tämä eroaa maalittamisesta? Siitä, että hän ei sano sitä maalittamiseksi ja hyökkäämiseksi, vaan keskusteluksi. Hän sanoi, hän ohjasi ihmiset keskustelemaan minun suuntaan asioista. Mahtavaa, mahtavaa. Toki tässä nyt hän tietysti ohjasi siihen, että mä sanoin, että minä en hänelle tarjoa kaljaa, mikä on jännä, koska tämähän ei ole se, mihin hän sen ohjasi, vaan tämä on se, missä minä sanoin, että kun minulle tällaisia tehdään, niin minä kyllä näen tuollaisen Ylen katseellisena ja että en kaljaa sellaisen ihmisen kanssa juo, mikä niin kuin kertoo siitä, että kun nämä tyypit on silleen, että on timantin kova kaveri ja hirveä uhkaava ja epäkohteliasta käytöstä itsellä on ollut hänen suuntaan, niin mä olen kutsunut häntä ylimieliseksi ja mä olen sanonut, että mä en käy hänen kanssaan kaljalla. This is too much. What the fuck? Ja me niin kuin nähdään, tässä on paljon hämärää, että hän käyttää mun sukunimeä, viittaa usari, jossa mulla on toinen sukunimi siellä. Hän puhuu siitä sisäisestä ryhmästä, vaikka se ei estä maalittamista ja näin edespäin. Me huomataan, että hänellä on tällainen hyvin voimakas ja hyvin hämärä käsiteanalyysi siitä, että miten hän kuvaa, mitä siellä on tapahtunut. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Eli me nähdään, että kun hän ohjaa keskustelemaan ja sitten mun mailit täyttyy epäkohteliasta viestinnästä, niin hän näkee, että tässä ei ole mitään tekemistä minkään tällaisen maalittamisen makuisenkaan kanssa, koska tämä on vain keskustelun ohjaamista. Ja tämä on aika jännä asia, koska sanotaan näin, että se mun mailiboksini aika täyteen tuli, ja se oli aika voimakasta tekstiä paikotellen. Sen lisäksi hän sanoi, että se oli suljettu ryhmä. Mä en tiedä edes, että miten suljettu ryhmä se oli, koska mäkin näin sen. Mä näin sen viestin. Ja jos on suljettu ryhmä, how I did do that? I don't know. Mutta me aletaan tästä pääsemään kiinni siihen, sillä hän ei hirveästi ole väliä, mutta se selkeästi vääristelee jopa tässä asiassa, ilmiselvässä asiassa mun mielestä. Eli mä olen nähnyt sen viestin, jolloin mä en ole missään hänen suljetussa ryhmässään, vaan se on nimenomaan ollut avoin ryhmä ja näin edespäin. Eli tämä ei ole se, että maalittaminen ja sen puute katoaa ja lakkaa tai alkaa sitä kautta, että onko se avoin vai suljettu ryhmä, jossa se komennus keskustelemaan menemisestä tapahtuu, vaan siinä, että this is obvious lie, kuten kaikki muukin siinä viestissä, sus af. Mutta tässäkin näkyy just se, että se on täysin asiallista, koska minä nimeän sen jollain toisella nimityksellä. Eli minä en ole mikään tämmöinen tietokonepeleille runkkaileva pervokkun, kun minä olen huolissani yhteiskunnan debeautificationista ja olen kiinnostunut platonisesta kauneuden ideaalista. Joo, just joo. Ihan varma.